Moikka, mä oon Jarkko tiimistä Knoppi. Mä näytän sulle, miten yhteisöllisestä oppimisesta tehdään Suomen kovin vientituote. Sullekin tulee sellainen tilanne, milloin Googlesta ei löydy tarpeeksi vastauksia. Eli tässä mä oon, politiikan tutkimuksen opiskelija. Mä haluaisin perustaa startupin ja tietää enemmän immateriaalioikeuksista. Miten mä saan tämän tiedon? Jessica tuossa opiskelee lakia, tietää IP-oikeuksista, pystyisin neuvomaan. Me vaan kävelään toistemme ohi ja hän ei tiedä, että voisi jeesaa mua. Tässä on se keskeinen ongelma. Me ei saada tavoitettua oikeita ihmisiä pelkästään taitojen perusteella. Valtava tietomäärä kävelee päivittäin ohitsemme. Meidän sovelluksella mä pystyn kirjoittamaan, mä pystyn kohdistamaan tägeillä ja mä pystyn lähettämään viestin oikealle ihmiselle. Jessicalle tämä näkyy jatkuvasti päivittävänä listana eri ihmisten lähettämiin kysymyksiin. Hänen tarvitsee vaan valita se mun kysymys ja avautuu chatti, josta me voimme sopia vaikka henkilökohtaisen tapaamisen. Knopissa on kyse vertaisoppimisesta, poikkitieteellisyydestä ja opintorajojen murtumisesta. Kaikesta siitä, kun puhutaan koulutuksen tulevaisuudesta. Me päätimme pitää hauskaa, järjestimme Paljasta supertaitosi kampanjan, keräsimme tietoa, järjestimme vertaisoppimisiltoja ja me huomasimme käyttäjien tarpeita kartoitettaessamme, että ihmiset kyllä hakisivat kaverin kahville jeesaamaan, jos alusta olisi tehty helpoksi. Lisäksi käyttäjää motivoi toisten ihmisten antama palaute. Tämä pitää opetuksen tason korkealla ja lisäksi antaa mahdollisuuden osoittaa osaamisesi, esiintymistaitosi ja sosiaaliset kykysi. Lisäksi esimerkiksi LinkedIniin kerrytetyt suositukset ovat kullanarvoisia. Olemme tavanneet lukuisia asiantuntijoita ja saaneet aivan loistavaa sparrausta. Knopin kaltaista vertaisoppimiseen, opiskelijoiden henkilökohtaiseen kohtaamiseen keskittynyttä sovellusta ei oikeastaan ole. Yksinkertaistaen tuossa oikealla näkyvät vertaisoppimisen keskittyneet sovellukset ovat aika tylsiä. Keskeinen ero Knoppiin on se, että me teemme oppimisesta yhtä hauskaa ja koukuttavaa kuin Tinderistä. Knopin käyttäjäkohtainen sovellus on ilmainen, mutta saamme tuloja muun muassa kohdennetusta mainonnasta ja siitä, että akuutteja tärkeitä kysymyksiä pystyt boostaamaan rahalla. Olemme järjestäneet palkitsemisjärjestelmän, joka motivoi käyttäjiä vastaamaan näihin kysymyksiin. Ensimmäiset pilotit laukaisemme ensi vuoden alussa taloustieteen, valtiotieteen ja oikeustieteen opiskelijoiden keskuudessa. Hankimme ensimmäiset 1000 käyttäjää, valloitamme Suomen yliopistot ja vyörymme Eurooppaan. Joten liity sinäkin Knopin matkaan. Tehdään yhdessä Knopista totta. Kiitoksia.